Moi, mun nimi on Kimmo Holviala ja meillä on täällä Riikka Nieminen, Uudenmaan Piraattien puheenjohtaja, nyt penkkiin ängettynä puoliväkisin. Ja Riikka, sä voisit kertoa meille vähän, että miksi sä oot mukana politiikassa? Jännä juttu, jotenkin tuntui siltä, että tää ei nyt mennyt ihan niin kuin piti. Pitää puuttua itsekin asiaan silloin. Jotain pitää tehdä. Sen takia. Kiitos. Hei Riikka. Tässä minä, Lilli Dahl, myöskin edustaja ehdokkaana. Kerro meille vähän sun vehdepolitiikan asenteesta. Ai jännä kysymys. No, mun vehdepolitiikan asenne on sellainen, että mä oon ollut itse absoluutisti nyt kauhean kauan, siis melkein 20 vuotta. Ja silti luotan nyt kyllä kaikkeen tutkimustulokseen ja siihen, mitä muualla on kokeiltu. Ja olen sitä mieltä, että meidän tulisi ehdottomasti vapauttaa meidän niin kuin huumelainsäädäntöä ja dekriminalisoida käyttöön. Että ne ihmiset ei ole niin kuin rikollisia ja pahantekijöitä. Että me itse tuetaan tällä kieltolailla sitä rikollisuutta. Ja että meidän olisi parempi ottaa itse valtiona ohjat tästä asiasta. Kiitos. Riikka, mä haluan kysyä sulta semmoisen kysymyksen, että mitä mieltä sä oot, että onko pedofiili sairas ihminen vai onko se ihminen, jolla on vain iso seksifantasia? Jaha. Mä oon sitä mieltä, että pedofiililla on selkeästi poikkeava ja toisia vahingoittava halu, johon tulee puuttua, mutta meidän nykyinen lainsäädäntö esimerkiksi ei anna tällaista terapiaa, mikä on todettu tehokkaaksi siihen, että pedofiili pääsee irti näistä luonnottomista haluistansa. Sitä saa sen jälkeen vasta, kun on tuomittu lapseen kajoamisesta. Ja tämä tulisi ehdottomasti muuttaa siihen suuntaan, että jos kokee, että on tällainen ongelma, niin tulisi saada heti hoitoa, jotta ei joudu lapset kärsiin ainakaan tästä asiasta. En tiedä, vastaisiko tämä nyt varsinaisesti siihen kysymykseen, mutta että se olisi ainakin ratkaisu siihen. Jotta tätä asiaa. No terve Riikka. No, nyt mä esitän sulle todella kimurantin kysymyksen. No. No mitä sitten, että jos sä nyt pääsit eduskuntaan, niin mitä siellä on sellaisia asioita, jotka sä, niin kuin, tiedätkö, joita sä sinnikkäästi ja peräänantamattomasti ajaisit? No mä luulen, että mä en tietenkään yksittäisenä henkilönä pystyisi muuttamaan koko maailmaa, mikä on ehkä ihan hyvä, mutta että siis aja on kyllä niin kuin aika voimakkaasti väliinputonneiden ihmisten asioita ja vammaisten asioita, että meillä on oikeasti yhteiskunnassa sitten vasta hyvä olla, kun kaikilla on oikeasti hyvä olla, että silloin se on turvallista kaikille ja ei tarvi huolehtia, että miten äiti voi vaikka jossain hoitolaitoksessa, että hommien pitäisi hoitua hienosti. No niin. Kiitos Merja tästä kysymyksestä. Well done. Ja noniin. Kiitos teille kaikille. Sitten lopuksi Aalto. Kiitos. Ja Riikka aloittaa. Oh yeah. Se meni hienosti. Yes. Hyvä, kiitos.